Ja näin ollaan valmiita aloittamaan ottelun ensimmäinen eräkiehä, tuomarina Olli Laaksonen. Vasemmalta punaisissa pinkeissä hanskoissa, punaisesta kulmasta nyt selin kameraa kohti Jaakko Dahlbacka, häntä vastaan sinisissä hanskoissa, sinisissä housuissa Paulius Sileikkis Liettuasta. Aktiivista potkimista heti alkuun Sileikkisiltä. Jaakko ottelee hieman rauhallisemmin alkuun, tunnustelee ja katselee vastustajan liikkeitä. Ja sieltä hakee vahvaa takimisen alapotkua. Sileikkis hakee omaa vahvaa alapotkua, hyvin sai Dahlbacka blokattua. Ja Sileikkistä tiedetään etukäteen, että hän on Liettuan mestari. Ja tekninen ottelija, selkeä pituus etupuolellaan. Tainyrkkinen on vaativa laji teknisesti ja harvoin. 18-vuotias ottelija on vielä maansa mestari, joten kyseessä on aika lailla lahjakas kaveri. Ja hyvin sai lyötyä vartaloon vastaan Sileikkis. Dahlbackan lähtisi potkaisemaan ja siinä meni Jaakolle hetkessä tasapaino ja taas lähtee Jaakko näkemään etäisyyttä kiinni. Kaiken järjen mukaan Jaakko lähtee hakemaan justiinsa näin alapotkuja. Ja nyt vaihtoi Sileikkis puolta, lähteekö hakemaan esimerkiksi polvipotkua ja kuitenkin Tsäpillä pelaa Jaakko. Ottaa tarkasti ja omalla turhan aktiivisella ottelullaan vastustajalle avoimia paikkoja. Mitä aikaisemmin on Jaakon matseja nähty, niin todennäköisesti Jaakko tunnustelee ekan erän ja erätauolla sopii valmentaja Pietilän kanssa tarkemmat sävelet kakkoserään, jossa lähdetään selkeästi nostamaan tempoa. Tai nyrkkeilyn ammattiosotteluissahan ensimmäinen erä tyypillisesti on niin sanottu tunnusteluerä, ja jotta sen tuomari pisteessä voittaa, niin pitää selkeästi olla vastustajansa parempi. Pienellä osumaerolla ei yleensä ensimmäistä erää pysty voittamaan. Ja sieltä sivupotkua takajalalla Sileikkisiltä. Jaakko selkeästi vain tunnustelee, hakee hieman alapotkulla paikkaa, opettelee vastustajan liikkeitä ja nyt on hyvä etumaiselan potkukin Jaakolta. Viime kuussa Jaakko otteli viimeksi Porvoossa. Ja siellähän Jaakko nimenomaan etumaisen jalan alapotkulla sai tivutettua vastustajan ottelu haluttomaksi. Nyt on pikkasen lähtenyt Jaakko nostaa ensimmäisen erän loppua kohden tempoa. Ei aina vastustajalle liian helpolla kuitenkaan eka erää. Ja näin viime sekunnit menossa. Ja vielä yksi alapotku Jaakolta. Ja näin ollaan valmiita hyppäämään ottelun toiseen erään. Vasemmalta punaisesta Jaakko Dahlbacka ja oikealta sinisortsinen Paulius Sileikkis. Ja Dahlbacka lähtee tuttuun tapaan imuttamaan etäisyyttä kiinni, hakemaan omaa osumaetäisyyttään. Ja tuleeko kohta Dahlbackan alapotku vastahyökkäyksenä? Ja sieltä tuli vahva takimaisen jalan alapotku Jaakko Dahlbackalta. Ihan näppärästi hakee liettualainen kombinaatio, että ei ole saanut ihan puhtaat osumia kuitenkaan vielä. No siinä oli pysäri kevyesti. Sillä ei juurikaan pistevaikutusta ole tainyrkkeilyssä. Ja nyt hakee myös vahvoja lyöntejä sinihousunen Paulius Sileikkis. Hyvin saa Dahlbacka hallittua keskikehää ja pikkuhiljaa leikattua etäisyyttä omakseen. Tämähän on myös tärkeää, että liettualainen oppii siihen, että Jaakko ei lyö, vaikka onkin tuossa lähellä. Ja kun kolmannessa erässä ilmeisesti Dahlbackalla on tarkoitus avata pellit lyöntien osalta, niin se tuleekin sitten yllätyksenä, kun Sileikkis on tottunut siihen, että tuolla etäisyydellä on vielä suht turvallista olla. Hyvä yläpotkuyritys liettualaiselta, taitavasti kuitenkin Dahlbacka vartalon väistöllä, taakse nojausväistöllä sai vältettyä tilanteen.
Oi, todella vaarallisen näköinen polvi, takimaisen polvi. Paulius Silekkisen polvipotku ainakin jo jonkin aikaa odottaa, että missä viipyy Silekkisen polvipotku. Kaveri on erittäin teknisen ottelijan maineessa ja kun huomioi hänen 15 senttimetrin pituus ylivoimansa, pituusetunsa Dalpakkaa vastaan, niin polvipotku, suorat polvet päähän vastapallon kaiken järjen mukaan olisivat hänen vaarallisin aseensa. Hyvin vähän hän on niitä lähtenyt käyttöön, vasta yksi on nähty. Sekin kevyesti osui Dalpakkaa. Yksi kova polvipotku vastapalloon voisi ratkaista ottelu, joten Dalpakka varmasti tuon polvipotkuyrityksen jälkeen tulee varomaan, ettei liian rohkeasti ryntää eteenpäin. Ja näin Dalpakka nappasi kysärin kiinni ja potkaisi Tukilan alta. Taitavasti tehty Jaakolta. Sieltä hakee ratkaisua. Yläpotkulla vastustaja, mutta Jaakko blokkasi yläpotkulla ja yritti alapotkulla vastaan, mutta hyvin sai Silekkis blokattua puolestaan tuon. Rohkeasti on lähtenyt Silekkis hakemaan osumia myös kyynärät päälle. Erittäin monipuolisen tuntunen ottelija. Ja näin saatiin ottelun toinen erä valmiiksi. Ja nyt lähtee ottelun kolmas erä. Avaako Jaakko lyöntiarsenaalinsa tässä erässä? Ja näin kolmas erä käyntiin. Tuttuun tapaan Jaakko lähtee ahdistelemaan vastustajaa köysiä kohti. Silekkis selkä köysiä vasten. Tarkasti Jaakko on lähtenyt tämän kolmannen erän alunkin. Pikkasen enemmän, aikaisempaa enemmän kuitenkin Jaakko ylävartaloa äsken liikutti. Vähän lähtee hakemaan rytmiä lyönneilleen. Hyvä täpi ja hyvä alapotku Silekkisillä. Ja nyt lähtee Silekkiskin pikkasen aktivoimaan omaa otteluaan, mikä on varmasti ihan järkevää. Että ei anna liikaa tilaa Dalpakalle. Nyt Jaakon pitäisi vaan lähteä pikkasen lisää avaamaan peltejä ja lähteä lyömään ja potkimaan pikkasen reippaammin. Hyvä alapotku etumaisen jalalla Jaakolta ja uudestaan. Ja sieltä haki takimaisen vartalopotkulla osumaa Silekkis, mutta tiukasti sai Dalpakka blokattua potkun. Molemmat ottelijat ottavat aika tarkasti tämän kolmannen kierrän vielä. Hyvä alapotkuisen Jaakolta ja Takimäsialan suoraan vartalon viljeli myös Silekkis ja jälleen sai Dalpakka otettua pysärin kiinni ja potkaistu Tukialan pois alta. Pikkasen aktiivisemmin Jaakko nyt hämäilee vielä kun sai sinne potkut ja lyönnekin sinne mukaan. Tuossa olisi ollut hyvä tilanne lähteä tekemään vastahyökkäys vastustajan hyökkäyksen väistön jälkeen. Nuo on aina tilanteita, jotka pitäisi ottelijan mieluiten hyödyntää. Silekkis monesti laskee etukäden jäpin jälkeen, palauttaa alhaalta jäpin takaisin. Siinä kohtaa olisi juuri näissä kohtiin hyvä tilaisuus astua sisään, lyödä takakäsi yli tai potkasta takajalalla tuosta käden yli. Hyvin hakee taas Silekkis varaisen näköisesti polvipotkua, mutta Jaakko sai blokattua tuon tilanteen. Ja taas ollaan ottelun erän lopuilla. Muutama sekka jäljellä. Hyvän alapotkun sai vielä Jaakko perille ja näin saatiin kolmas erä plakkariin. Vastustaja osaa nyrkkeillä myöskin, että ratkaisu pitää hakea vielä aktiivisemmin omilla potkuilla. Ja saman tien Dalpakka aloittaakin alapotkulla ottelun neljännen erän. Ja sieltä hyvä takasuora etujalkakombinaatio. Ja nyt liettulainenkin innostui hieman aktiivisemmin ottelemaan, huomaa, että Dalpakkakin lähtee lyömään.
Hyvä. Etujalan alapotku Jaakolta. Ja sieltä puolestaan hyvä liettualaisen vahva Takimasinalan alapotku. Tarkkaa ja sieltä kevyt alapotku. Vähän kovempi Takimasinalan alapotku liettualaiselta. Hyvin sai Dalbakko väistettyä lyönnit ja pitkä Takimasinalan pysäri liettualaiselta. Ja sieltä Jaakko haki alapotkulla osuman. Ja hyvä Takimasen käden lyönti ja siihen potku perään. Hyvin saa Jaakko väisteltyä vastustajan potkuja ja lyönnitkin saa suojattua. Siinä taitava kääntölyönti sileikkisiltä, mutta se osui suojaukseen. Vahvasti lähtee Jaakko lyömään juuri tämän näköistä. Dalbakkaa haluaisin nähdä, hän on erittäin hyvä lyömään. Ja mutta kun terävästi omat lyöntisarjat sinne väliin ja potkua perään, niin uskon, että osumia tulee. Hyvä alapotku liettualaiselta. Ja Dalbakan valmentaja Pietilä kannustaa Jaakkoa pelaamaan enemmän vaan töitä. Pitäisi koittaa hakea vastustaja pois rytmistä ja siitä hakenut omat osumat. Ja näin Dalbakalta Takimasen alapotku. Siinä oli ihan näppärä lyöntiyritys Jaakolta sinne perään. Pitäisi vaan potkia aina, niin saisi ohi menet lyönnikin hyödynnettyä sillä, että saa vastustajan keskittymään niihin lyönteihin ja sitten hakee osuman vaikka alhaalta tai vartalosta potkulla. Siinä Jaakko osuu etujalan potkullaan. Liettualaisen kylkiä hieman punottaa. Liettualainen hakee siitä vasemman käden yhdenpään lyöntiä, mutta hyvin saa Jaakko blokattua. Ja 1-2 kompo Jaakolta, mutta hyvin sileikkis blokkaa. Molemmat ovat kyllä taitavia tai nyrkkiilijät, osaavat erittäin hyvin puolustaa myös itseään. Kumpikaan ei ole päässyt vetämään vaarallisia kovia osumia siinä. Kyllä liettualainen vielä neljän erän loppuun yritti osua. Ja näin lähtee käyntiin ottelun viides ja viimeinen erä. Tainyrkkeilyä vasemmalta punaisesta kulmasta Jaakko Dalbakka ja häntä vastassaan sinisestä kulmasta Paulius Sileikkis Liettuasta. Neljä erää käyty tasaisissa merkeissä ja ottelun viides erä käyntiin. Sieltä heti Dalbakka tavoittelee takakäden suorallaan osumaan päästä. Ja aktiivisissa merkeissä on viides erä käynnistynyt, ehkäpä jopa tämän ottelun aktiivisinta erätyöskentelyä tähän mennessä. Molemmat ottelijat ovat taitavia ja selkeästi molemmilta löytyy kunnioitusta vastustajan taidolle. Ei lähdetä turhan päin ryntäilemään. Sileikkis selkeästi haluaa hakea osumia pitkällä takajalan pysärillään. Ja Dalbakka on saanut hyvin väistettyä nuo osumat. Ja taas Sileikkis hakee takajalan polvellaan osumaa, mutta Jaakko onnistuu välttämään taitavasti tuon yrityksen. Hyvä alapotku punavalkohouselta Jaakko Dalbakalta ja hyvä takakäden lyönti Jaakolta. Nyt on Sileikkis lähtenyt liikkumaan aikaisempia eri enemmän eteenpäin ja Jaakko on joutunut kiertämään sivuliikkeessä enemmän. Oho, mikä vekki Dalbakan päähän. Ja tässä selkeästikin tulee nytten lääkärille tarvetta. Ei edes konsultoida lääkäriä, tämä ottelu päättyy tähän. Jaakko Dalbakan otsassaan sen verran iso vekki, että ottelun kehätuomari Olli Laaksonen keskeyttää ottelun ilman lääkärin konsultaatiota.